Täällä Ruotsissa on jo monta vuotta mun rakas perhe. Täällä on mun uskovat kristityt vanhemmat, Maria ja Markku, ja sitten täällä on mun sisar ja veli. He on asunut täällä kauan aikaa. Ja tässä on mun rakas sisko Jasmine. Moikka. Isä ja äiti, niin he on olleet naimisissa noin semmoinen 48 vuotta jo. Että he meni naimisiin 18-vuotiaana. Ja mun isä ja äiti, Maria ja Markku, niin he asuu Tukholmassa. Ja he on asunut Ruotsissa jo semmoinen 18 vuotta. Hän on mun äiti Maria Tukeni ja meidän vanhempi ensimmäinen lastenlapsi. Se on iso asia. Ja sitten mun isä. Hän on mun isä Markku Tukiainen ristikaulassa. Niin hän on pukeutunut valkoisiin, koska täällä oli teemana valkokultainen. Ja mitkä on isän fiilikset? Hyvä olla. Näin, ei muuta. Joo. Johanna on rakas ihminen. Joo, mä oon aina ollut sen isän tyttö. Ja he päätyi sinne alun perin sen kautta, että he opiskeli Uppsalan yliopistossa ekonomeiksi. Ja sitten tuli Helsinkiin vähäksi aikaa, että mä synnyin Helsingissä. Ja sitten he valas takas Ruotsiin niin töiden takia. Ja sitten mulla on pikkusisko nimeltä Jasmine, joka on 31-vuotias, ja sitten mulla on pikkuveli Joel, joka on 27. Juhlat on panostanut näihin paljon. Kai nyt. Kato, tämmönen niin, tuolla. Niin. Niin. Kato, tuolta tulee tyttö. Joo, hän on poika, tulee tyttö. Pojalle tulee tyttökaveri. Niin. Perhe merkitsee mulle todella paljon, että perhe on niin kuin kaiken ydin. Mä olen kristitty ihminen, niin uskovana mä myös ajattelen sillä tavalla, että perhe on niin kuin yhteiskunnan semmoinen tukipilari. Että mä oon saanut todella hyvän niin kuin lapsuuden ja nuoruuden ja perhe merkitsee erittäin paljon. Mun paras ystävä oli Julia, joka on Taivankodissa nykyisin. Ja Jasmine, Joel, sit mun pikkusisko ja veli jäi vähän kaukaisemmaksi sen takia, että he asuivat eri maassa. Mikä on luonnollista, että mä asuin Helsingissä monta vuotta ja he asuivat Tukholmassa, niin sit siihen, ja sitten meillä on aika paljon ikäeroa. Et meillä on kaikilla niin kuin 5 vuoden ikäeroa, että mä oon vanhin ja Julia oli 5 vuotta mua nuorempi, Jasmina on 10 vuotta nuorempi ja Joel on 15 vuotta nuorempi, niin sit on sen verran isot ikäerot, että se kanssa on sit vaikuttanut. Mutta muuten niin ollaan kyllä kaikki hyvissä väleissä ja on aina ollut läheinen, varsinkin niin kuin isän ja äidin kanssa. Mulla on niin kuin hirveän suuri rauha sydämessä niin kuin tästä Juliasta senkin takia, että kun mä olen uudesti syntynyt kristitty ja kun mä oon tullut uskoon, niin siis mut on itse asiassa viety, mä tiedän, että ehkä jotkut ei usko tätä, mutta mut on viety taivaaseen muutaman kerran ihan lyhyesti ja mä oon nähnyt Julian siellä, mulla on näytetty, että Julia pelastui taivaaseen. Niin meidän perhe on saanut siitä, niin kuin koko meidän perheen kaikki jäsenet on saanut siinä rauhan sen asian kanssa. Että Julia pääsi turvaan taivaan kotiin Jeesuksen luokse. Ja sitten se, että Juliahan haaveili niin kuin pikkutytöstä ja näin. Ja tämä on niin kuin valtavan, tämä niin kuin vielä tuo enemmän sitten niin kuin todellakin tulee semmoinen todellakin olla, että on todella Jumalan antama lahja. Että niin kuin mä saan niin kuin toteuttaa nyt vähän sitä. Näin kuin asia, mistä Julia oli haaveillut ja sitten hänen muistolleen, hänen kunniakseen, niin olen ajatellut antaa toisen nimen. Ja sitten itse asiassa mä olin aiemmin ajatellut, että mä annan toisen ja kolmannen nimen, mutta että mä annan tullut, että se toinen nimi olisi ihan ok. Että jos mä annan toisen ja kolmannen, niin sitten tulee vähän liian suomalainen sit nimestä, kun mä haluaisin vähän enemmän niin kuin sit kansainvälisen. Mutta Julia muuten, niin mä aina välillä käyn niin kuin hänen haudallaan ja vien enkeleitä tai kukkia ja näin, mutta niin kuin, siis se on tärkeää, että kun on rauha sen asian kanssa, niin ettei tarvitse sitä liikaa silleen, siis se olisi ikävä, jos pitäisi koko ajan aina murehtia surra ja näin sitä, että kyllä Julia on niin kuin mulla aina sydämessä, mutta mä odotan niin kuin jälleen näkemistä. Kaikki kauneimmat, kaikki upeimmat, kaikki matkat ja elämykset ja kaikki ihmiset, mitä me tavattiin, niin ne oli niin
älyttömän upea. Et siis se oli niin sellaista elämää, mitä mä uskon aika harva pääsee lopuksi kokemaan. Et kyllä mä niin kun, mulla on jäänyt siis kaikki tällaiset mieleen silleen, tosi, tosi vahvana, mistä on sit saanut kyllä voimaa myös, että kun on ollut vaikeita aikoja. Ja mä muistan, että tai niin kun niistä on jäänyt siis todella semmoinen kaunis ja upea kuva. Ja sitten jos mä ajattelen Juliana ihmisenä, niin hän oli äärettömän semmoinen älykäs ihminen, jolla oli semmoista sielun, semmoista syvää semmoista tunneälyä, semmoista viisautta jo nuoressa iässä. Että jo Julia oli 18-vuotiaana, niin hyvin semmoinen aikuismainen ja jotenkin sellainen, että kun ihmisissä on niin suuri eroja, että hän oli jo nuorena sellainen ja siis sekä ulkoisesti että sisäisesti hyvin kaunis ihminen.